Antso ja tässä videossa me katsotaan 5 hulluinta opettajaa Suomessa. Ja tosiaan nämä opettajat on tehnyt vastuuttomia tekoja, mistä ei todellakaan kannata ottaa mitään vaikutteita. Sitten voitaisiinkin mennä jo ensimmäisen klipin pariin. Ja tosiaan tässä klipissä tämä kyseinen nainen lähetti tämän pojan ulos käyttäen voimakeinoja, jotka ei ole sallittuja. Mulla ei ole tästä tapauksessa paljoakaan taustatietoa, mutta on kumminkin aika varma, että tämä nainen sai potkut tämän takia. Sitten seuraavan klipin pariin. Ei kova. Tämä opettaja oli nauttinut päihteitä kesken työpäivän ja oli mennyt hilluun liikuntasaliin ihan sekaisin. En voi olla täysin varma, mitä tämä kyseinen henkilö oli ottanut, mutta tämän jälkeen ei varmasti saanut enää jatkaa opettajan uraansa. Mutta nytten mennään kolmannen klipin pariin. Sulla on vaikka leikkiä ja laulua ollut niin ohjelma. Niin kun sä oot niin mukava opettaja. Niin, ja kaunis. Muista sanoa sen myös. Vähän vitun kaunis. Että sä sitä vittua on näin, niin mistä sä sen tiedät? Tässä ei lasketa mukaan mitään pornosivulla surffailuja. Sitten kun sä oot ihan luomuna sen nähnyt, niin sä rupeat puhumaan siitäkin kuiskaamalla. Tiedätkö sä, että tietynlaista kunnioitusta tuntia. Ja ennen kuin sä sen näet, niin tolla naamalla siihen menee jo tosi pitkä aika. Tässä nähtiin legendaarinen klippi, kun opettaja servaa oppilaan. Se on hyvä, että opettajalta löytyy huumorintajua, mutta harmi vaan, ettei tällaisia opettajia löydy ihan joka koulusta. Mutta nyt mennään neljännen klipin pariin. Helvettiä. Musta tuntuu, että toi ei mene ihan opetuksen mukaan. Vittu samanlainen meininki vene. Hashtag opettajat tuppaa tai päivättömästi. Tässä klipissä opettajat koitti rauhoittaa oppilasta käyttämällä voimakeinoja. Ja tästä en tiedä myöskään hirveästi taustoja, mutta ton videon perusteella ei ole kovin hyväksyttävää käytöstä. Enkä usko, että Suomen laki tollasta sallii, mutta nytten mennään viimeisen klipin pariin, jonka varmaan moni on myös nähnyt joskus. Mä en tehnyt yhtään mitään sillä, kun se on tossa ollut se tikku mun taskussa. Älä valehtele! No en valehtele. Älä vittele mua, sä valehtele! Se oli Sä oot kännykällä koko ajan! Se on vielä ilmaa jotain, mitä mä en oo vittu tehnyt, tajuu sä. Mitä mitä? Niin. Sä olet tehnyt! Kun mä näen, että sä et mitään muuta täällä joka tunti tästä selaat sitä kännykkää ja oot kääntyneenä tonne. Sä et kuuntele mitään, sit sä sanot, että mä en opeta! Sä et opeta Se mitään. ei pidä paikkaansa! Mä opetan koko ajan! Älä valehtele mulle! Mä valehtelen, kun sä oot ollut Sä valehtelet koko ajan! Mitä Mä sä en kuuntele selität? näitä valheita enää! Se valehtelu loppuu nyt tähän! Ja tää neuvoaminen täällä tunnilla! Onko selvä? Tuliko se asia nyt selväks? Miten täällä käyttäydytään oppitunneilla? Älä nauta ollenkaan! Mä laitan teille kaikille merkintää! Ennen vanhaan, kun minä kävin koulua, niin opettaja kuulusteli täällä lailla. Kädet
Soitan tän äitille. Teidän rakkaat vanhemmat eivät osaa opettaa teille käytöstapoja. Niinkö? Mitä vittua toi mun vanhempi rupee arvostelee täällä? Vittu me ei mene munaa. Niin, ole hiljaa, kun sulle ei oo minkäänlaisia käytöstä. Mun vanhempi, et sä voit tolleen sanoa. Naama kiinni. Minä määrään täällä. Mitä sä arvostelet sitä, miten meidän vanhemmat kasvatamme, kun sä vittu huudat lapsille täällä? Me ollaan 14, vittu herää! Huuda, kun te meteleitä täällä! Ai me metelöidään! Mulla ei juttu! Ehkä kun te metelöi joka tunti vai? Ootteko te kiltejä lapsia täällä? No ootais, jos sä osaisit opettaa! Mä osaisin opettaa. Mitä mä teesin, jos mä osaisin opettaa? Millä mä voin täällä opettaa, kun täällä on tällainen meteli? Menikö perille? Tää ei voi opettaa! Ja se johtuu teistä! Niin ja nyt... Menikö perille? Ei mennyt perille. Ei mene koskaan perille. Vittu, kelaks. Ei jumalauta. Toiseen paikkaan, kun täällä ei oo edes pyydetty. Kyllä, toiseen paikkaan. Jos on samoja. Pitäis olla samoja. Joo, mä istun näin. Sä sanoit, että sua ei ilmoiteta Iiriksestä. Vittu se liikku siitä pois! Koska sä luntaat aina tunneilla ja kokeissa. Eiks ne vastaukset pitää olla samoja? Olen nähnyt sen, kun sä kuiskit siellä kokeessa ja tunnilla. Se ei oo kyllä lunttinut vittuakaan. Kuiskii siellä, kun toinen auttaa toista. Olen nähnyt sen, ja luntaaminen on rangaistava teko. Ja sä tulet näkeen ensi kokeessa, että se ei onnistu, kun mä en oo lueton. Sä tulet eri paikasta kuin hän. Sut erotetaan siinä kokeessa tonne. Sut erotetaan tästä koulusta. Sarjani, katsotaan miten, onko identtiset paperit sitten. Eiks se paperit pitäis olla identtisiä? Katsotaan mikä tulee lopputulos. Totta kai ne on identtisiä, jos osaa Kirjoja ei ole vittu! aukaistu koko syksynä. Sulla on kirjatykki kiinni. Ja miten ne voi Sulla on olla ollut joka identtisiä? ikinen tunti kirjat kiinni. No vittu eikä oo. Onpas! Ja täällä ei sanota vittu. Mitä just sanoin? Niin, minä toistin hänen sanansa. No ei sanoin. Sä sanoit, että täällä ei sanota sitä sanaa. Eikö sä ymmärrä puhetta kolmana? Mitä vittua? Jos mä sitä tasolta niin hyvä. Mikä helvetin tyhjä. Ei me pidä kuin 10 minuuttia. Te ootte tyhjiä. Tää ei kyllä ihan näin. Ai me ollaan tyhjiä. Mutta näyttää, kun mä sanon, että täällä ei sanota vittu, niin mä sanoin, että mä sanoin juuri. Eikö sä ymmärrä? No niinhän sä sanoitkin. Niin, mutta kun mä tarkoitin sitä, että täällä ei sanota sitä sanaa. No voiks sit sanoa vittua? Minä sanoin, mitä sanaa ei sanota. No ei sanoit, ei sanota sitä V-sanaa. Niin, mutta ettekö te ymmärrä, että minä sanon, että te ette sano sitä sanaa. Ja tosiaan tämä opettaja oli jäänyt vähän väärälle aikakaudelle. Tollaisia opettajia harvemmin enää näkee. Tässä oli puolet alkuperäisestä videosta, koska tämä klippi olisi kestänyt muuten liian kauan, mutta voit mennä katsomaan koko videon. Jätän videoiden nimet descriptioniin. Jos tykkäsit videosta ja haluat lisää tällaista sisältöä, tilaa kanava ja heitä tykkäys. Se olisi seuraavaan kertaan. Peace!